Saat ihan päättää, haluuks tikkuu vai et? Haluun, koska eihän se nyt sitä. Ei se sitä kyllä hajoa. Se todellakaan hajoa siitä. Ja sit käytät sitä ihan niinku näin. Mut sehän meni tosi nätisti. Niin meni joo. Mutta lähinnä se, että se on semmonen tosi kovapäinen luonteelta, niin tiedät, että se ei hajoa siitä. Okay. Niin mä ajattelin, että se on varmaan myöhemmin joutuu käyttämään. Niin voi olla. Myöhemmässä vaiheessa. Kyllä, niin se on ihan hyvä toteuttaa. Se saa tottua siihen. Sä saat oppia myös käyttämään sitä. Niin, nimenomaan. Ja sitten Moska saa tottua siihen, että mulla on... Hei! Joo, mä oon niin pieni, että mä voin täältäkin. Eikö se ole aika niinku täyskasvunen jo? Kyllä näin. Messää eka sisälle. Siis se portinvartijasta. Joo, mä tuun portinvartijasta. Mulla on vapaat kädet. Joo. Jos joku lammas on täällä. Lampaat kunnioittaa tosi hyvin ihmisiä. Joo, ne on värikkää. Myös koira. Me tullaan täältä reunasta. Sitten oli Moska vähän pieni. Sitten vähän tuli sen pieni hetki. Lampaat ei otais tosissaan sit. Ottaa ne. Ei tuo oli ihan ensimmäisen kaveri pentuun ja otti päivystön. Siellä alkoi aika lailla. Hirveän vähän enää leikkiessä, mutta Saa se uran. Niin oli. Hyvä, hyvä. Oli. Mä en tiedä väristä, mutta ei se kenellä oli se varma. Se varva. Onko se varva ihan ok? Joo. En mä... Sanotaan, että jos mä ois tiennyt sitä, niin ei sitä ois mistään huomannut. Ainoastaan mitä mä nyt sanoin, että talvikengillä muutama kerran mä rouskautin sen jaloin, silloin mua hirvitti ajatus, koska mä nyt juu, paska, se on kyllä hyvä. Olisi kenen tahansa. Joo, joo kans. Ja peuran ja kaikki. Kyllä. Mäkkäämään oikeasti. Eli me kaaretaan tuolta lampaiden toisella puolella teidän tasapainoa, lähetät siitä oikein ja mä lähden viemään sitä tuolta. Älä liiku itse, pysy siellä. Ja lähetät oikein. Oikein! Näin, no niin. Vääntää rautalankaa. Ja vaan. Kuule Mille näkyy. No niin, joo. Ojota! Ei me käyt jaksaamassa. Voiko sitä sanoa? No mun mielestä silti voi, kun mä en oo kauheesti oikeesti ottanut mitään. Esimerkiksi mun mielestä se ei, toisin kuin joidenkin videot menee 40 estettä tai jotain, niin mulla on otettu sitä pariin, niin mun mielestä... Mä sanoin, että siellä on niinku aktiivimallinen. Mä en oo edes käynyt missään, että mulla on pari siiveä niitten kanssa. Mut ei, hyvä oli. On. Ei tiedä kenen tää on vaan. Täsmälleen sitä kenenkään kanssa. Nuo oli sitten taas muissa vaiheissa.
ränttäisi ne teille läpi koko lauta. Joo. Hirveesti väsytti nyt, kun tultiin tuolta, kun piti ihan ajatella. Ja ihan hillitä. Käveltiin tuolta kulmasta. Nyt alkaa mieltä. Eikä mitään, siis